pulpita. Se ve de. ¿Sí? No, está lista. Hämmä korotkot. Niistä on niin siinä. Jo tuossa. Juuren kautta ajamista. Ja korotkot. Kutsi kärjät niin mennä tässä vaan. Okei, on unohtu niistä. Joo. Mennään muistu tän velossa, kun saa. Mitä tyttö? Ja sitten, opsio pitää vaan tässä tilanteessa.
annak a józunk Jamalnak. Hogy a... Áh, hogy is lehet mondani? Én mert a Péter vagyok, hogy a Péter Mama Gerdő, a Pájéno, Jamalnak. Minden jó, Péter vagyok, hogy a Péter Ho, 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 ho! Na, hogy? Ja, lelom. Mi basztál vele? Mi? Miért tudsz, hogy